Espoon Lasipojat Oy on kaikkien lasitöiden ammattilainen 20 vuoden kokemuksella. Meiltä saat lasit, peilit, korjauslasitukset, lämpölasit, peililiukuovet, terassin liukuvat lasiseinät, saunan ovet ja lasiseinät, pöytälasit, kuviolasit, äänieristyslasit, suihkuseinät ja paljon muuta. Teemme erikoisemmat ja vaativammatkin työt. Meiltä saat kaikki laseihin liittyvät palvelut mittauspalveluista valmiiseen tuotteeseen asti. Omalla CNC-koneellamme teemme lasien ja kivien työstöt mittatarkasti. Tehokas kone antaa mahdollisuuden jopa 19 mm paksujen levyjen työstöön. Voimme skannata esimerkiksi pahvista leikatun mallin ja tehdä siitä mittatarkan kopion lasista tai kivestä. Tule meille oman ideasi kanssa ja me autamme tekemään sen valmiiksi tuotteeksi. Vaihdamme rikkoutuneet ikkunalasit ammattitaidolla. Keskeisen sijaintimme ansiosta voimme palvella asiakkaita koko pääkaupunkiseudun alueella. Meihin luottavat muun muassa Espoon ja Kauniaisten kaupungit, useat rakennusliikkeet ja keittiökalustevalmistajat. Soita tai tule käymään. Espoon Lasipojat.